Talvimerenkulun kehittyminen on ollut suomalaisille jopa kohtalon kysymys. Kylmien ja sateisten katovuosien, pitkien ja ankarien talvien seurauksena Suomessa kuoli nälkävuosina 1860-luvun aikana alle 2-miljoonaisesta kansasta jopa 200 000 henkeä. Kun aikaisen talven vuoksi viljalaivat jäivät satamiin ja myöhäisten jäiden takia apu ei päässyt perille, kävi selväksi, että talvelle pärjääminen olisi kansakunnan kehittymisen, jopa selviytymisen elinehto. – 1890-luvulla valmistui Suomen ensimmäinen jäänmurtaja, murtaja. Jäänmurtajat ovat olleet niin kansallinen kuin poliittinen kysymys. Ne ovat osa nykyaikaisen ja itsenäisen Suomen syntytarinaa, mikä pitää sisällään niin kriisejä ja kamppailuja kuin yhteiskunnallisia kysymyksiä ja politiikkaa teknologian kehitystä unohtamatta. Haasteena on olleet niin köyhyys kuin sotakin sekä pohjoisen Itämeren ahtojäävallat. Tänä päivänä suurin osa Suomen ulkomaankauppaliikenteestä on talvisin jäänmurtajien varassa. Vuoden 2023 tilastojen mukaan 96% ulkomaankaupasta kulkee meriteitse. Jäänmurtaja Urho kastettiin 5. päivä maaliskuuta vuonna 1975 ja se on palvellut miehistönsä kanssa uskollisesti suomalaista yhteiskuntaa jo 50 vuotta. Se on komeillut niin 5 markan kolikossa kuin postimerkissäkin. Nimensä se sai silloisen presidentti Urho Kaleva Kekkosen mukaan. Jäänmurtamisen lisäksi se on ollut useissa edustustehtävissä. Tärkeintä lienee kuitenkin, että siitä lähtien kun aikansa vahvin ja suurin jäänmurtaja otettiin käyttöön, ovat kaikki Suomen 23 talvisatamaa pysyneet kulkukelpoisina ympäri vuoden. Suomessa jäänmurtoavustus on maksutonta ja apua saa, mikäli täyttää aluksille asetetut avustusrajoitukset ja alus täyttää rakennetta ja konetehoa koskevat talviliikennevaatimukset. Me olemme jäänmurtaja Urholla. Minä olen Timo Jeskanen. Olen jäänmurtaja Urhon kapteeni ja mun tehtävä on tässä valvoa, että tällä aluksella suoritetaan jäänmurto ja kaikki muu merenkulku ja tämmöinen näin meriteiden sääntöjen mukaan ja hyvien tapojen mukaan ja mahdollisimman tehokkaasti ja turvallisesti ja ympäristöystävällisesti. Minä olen Simo Ikonen ja työskentelen perämiehenä täällä jäänmurtaja Urholla. Talvisin toimin ajoperämiehenä ja minun tehtävä on ajaa tätä laivaa ja avustaa laivoja päällikön ohjeiden mukaan. Minä en ohjaa muuta kuin äärimmäisissä tapauksissa, kun muuten ei osaa ohjata tätä, jos laivaa leikataan irti tuolla jäissä ja laiturin ajan laivaa sitten ja laiturista pois. Mutta perämiehet ohjaavat ja sitten jos käytetään ruorimiestä, niin sitten kansihenkilöt ohjaa laivaa. No juuri näin, että tämä on vahvempi laiva, joka menee heittämällä jäistä läpi ainakin niin kuin pääosassa. Meillä on niin kuin se periaate tai sille, että millä me mennään, niin ajetaan sen jään tavallaan päälle ja sitten se niin kuin painolla rikkoo sitä jäätä. Sitten tietenkin tuommoisista ahtojäävalleista pusketaan läpi sitten, niin kuin, että siinä niin kuin keula voi nousta monta metriä ja sitten se potkii sitten läpi siitä. Sitten kun se on luja ja sitä on paljon, me noustaan paljon. Jos on kevyttä jäätä, niin se näyttää niin kuin me mentäisiin läpi, mutta käytännössä se taittuu sinne, sit potkurit ja aluksen massa siirtelee sen siitä. Tässä Urhossa on vielä se hyvä ominaisuus, että meillä on keulapotkurit, jotka sitten niin kuin kaivaa siitä jäävallista oman tiensä läpi ja sitten peräpotkurit puskee sitten meitä sitten eteenpäin. Ja nelipotkurisen neliveto niin sanotusti meillä. Onhan sitten tietenkin sellaisia jäitä, että mistä mekään ei päästä läpi. No jos me juututaan jäihin, niin sitten me laitetaan tommoset kallistukset päälle ja ruvetaan heiluttaa tätä laivaa puolelta toiselle, jossa pumpataan niin kuin tuommoista painolasti vettä
tankista toiseen ja se saa niin kuin tämän laivan heilumaan ja kallistumaan ja pienentää kitkaa sitten ja se joko auttaa meidät irti tai sitten ennen sitä niin voidaan kokeilla sitten ottaa taaksepäin vauhtia ja sitten taas uudestaan eteenpäin ja niin sanotusti ansatsia ottamalla, niin yritetään puskea läpi siitä vallista. Mutta pyritään aina silleen, että ei käytetä kallistelua, koska se saa tämän laivan sitten kiemurtelemaan aina, kun se kääntyy näin, niin se lähtee kurvaamaan siihen suuntaan, mihin päin se kallistuu. Sitten kun se kallistuu toiseen päähän, niin sitten se menee näin toiseen päin. Ja sitten kauppalaivalla on vaikea sitä kiemuraista ränniä niin kuin seurata. Ja yksi meidän tärkeimpiä taitoja ja osaamisalueita on etsiä helpoimpia reittejä. Että sanotaan, että siinä vaiheessa, kun jäät on niin hankalat, että me joudutaan kallisteluja käyttää, niin pitää olla todella hyvä kauppalaiva, että se seuraa semmoisissa olosuhteissa meitä ollenkaan. Ja me aina tietenkin yritetään etsiä taloudellisia helpoin reittejä. Noissa Kontio-Otsa-luokassa, niin siinä aina silloin tällöin jäin kiinni niiden kanssa. Mutta se johtuu yleensä siitä sitten, että kun meillä on hinaus takana, niin me ei päästä sitten peruuttaa ja ottaa vauhtia, vaan sitten me ollaan siinä kasan ja laivan välissä kiinni. Ja siinä sitten yritetään kaikilla kallistuksilla ja muilla päästä irti ja sitten saada sitä laivaa liikkumaan siinä, mutta joskus se on niin kuin mahdotonta ja sitten Urho tai Sisu tai nykyään Polaris tulee auttamaan meidät irti, leikkaa siitä semmoisen siivun ja sitten jatketaan taas. Kovat talvimyrskyt ja tällaiset on, että ne tuo aina ongelmia mukanaan ja kun jäät liikkuu kovaa ja silleen ja sitten laivat jää kiinni siellä ja sitten jäät vyöryy ja puskee sinne laivojen kansille ja puristusta on kovasti ja tämmöistä näin, niin siinä on aina sitten semmoisia ongelmia, että siinä sitten pysäytetään liikenne ja yritetään turvata näiden laivojen niin kuin se selviytyminen siinä jäiden puristuksessa, eli ajamalla rinkiä siihen laivan ympärille ja sitten kääntämällä keulat tuuleen ja näin poispäin, ettei potkurilaitteet ja peräsimet mene rikki ja sitten jäädään siihen niin kuin viereen odottamaan. Ja kyllä ne myrskyt on aina vähän semmoisia, että niitä ei kyllä toivoisi. Joskus se voi tuntua, että se jäänmurtokausi on niin kuin parasta aikaa ja silloin meitä tarvitaan ja me ollaan arvokkaimpia, mutta sitten kun se menee oikein hankalaksi, niin ja tehdään vuorotyötä, niin sitä kuormitusta ei pysty säätelemään. Et joskus työskennellään vähillä unilla tarkkaa työtä ja on hankalaa ja vaikeaa. Että tavallaan se, että sä et voi itse sitä päättää, että kuinka vaativaa se työ on ja jaotella sitä ympäri vuoden, vaan se on se tietty lyhyt aika vuodesta, kun meitä oikeasti tarvitaan. Ja se huonoin on silloin, kun osuu niin sanotusti kökkyä tuulettimeen ja taistellaan vaan, että selvittäisi ja kaikki menisi hyvin. Tyynet kelit on hyvät ja kovat pakkaset ja tälleen näin, niin silloin niin kuin jäänmurtajamiehet tykkää. Tämähän on ihan mielenkiintoista ja vaihtelevaa työtä talvella. Että huoltokaudet on vähän sellaisia, mitä nyt on pakko tehdä aina, että saadaan murtaja aina niin kuin iskuun. Mutta kyllä tuo jäänmurtotyö, niin se on ihan mielenkiintoista ja palkitsevaa. Minun työssä parasta on
vaihtelevuus. Myöskin sitten se, että sit kun tulee vähän kovempi talvi, niin voidaan auttaa muita laivoja ja pitää tuolla merenkurkun yläpuoli. Itsekin asun Lapissa, niin siellä terästehtaat ja myöt auttaa niitä saamaan sopimuksia, että ne saa ympäri vuoden tavaraa maailmalla ja ihmiset saa pitää työpaikkansa. Et siinä niin tuntee, että tekee tärkeää työtä. Malttia omaava henkilö, joka on rauhallinen, niin ne on yleensä aina semmoisia hyviä ja niillä hermo kestää sitten. Tässä liikutaan paljon hyvin lähellä toisia laivoja sitten, kun niitä leikkaillaan irti, niin siinä ei saa myöskään niin kuin sit pelätä sitä. Että se vaatii rohkeutta pistää täydet taaksepäin esimerkiksi kun leikataan tai eteenpäin ja ajetaan tuosta metrin päästä toisen laivan viereltä, niin siinä täytyy vaan sitten olla kanttia. Järjestelmällinen ja semmoinen rauhallinen on kyllä hyvin kuvaa sellaista, että minkälaisia työkavereita toivoo ja minkälaiset täällä yleensä pärjää. Jonkin asteinen sosiaalisuus, että aika paljon katsotaan samoja ihmisiä, ollaan pitkään eristyksissä muusta, ollaan 20 päivää merellä ja niin sanotusti katsotaan samoja karvanaamoja, niin että tulee toisten ihmisten kanssa toimeen ja niin kun puhaltaa yhteen hiileen ja tekee yhteistyötä muiden kanssa, niin semmoiset tässä pärjää ja semmoisia toivoisi, että kaikki olisi. Laivalla myös halutessaan saa olla aika paljon yksin. Et jos menee omaan hyttiin vapaa-ajalla, niin ei sinne kukaan tule koputtelematta. Että siellä voi lukea kirjaa ja rauhoittua ja ottaa pienet tirsat ja sitten taas homma jatkuu, niin kuin koskaan ei olisi mikään huonosti ollutkaan. Toki meillähän on täällä hieno kuntosali ja uima-allaskin Urhosta löytyy ja saunoja on ja silleen niin kuin tämmöistäkin rentoutumista saa tehdä. Että kovasti porukka käy kuntosalilla, koska tämä on todellakin erilainen työympäristö ja vaatii paljon psyykeltä. Yleisesti ottaen pidetään, että meillä on hyvät ruuat, meillä on kuntosali, meillä on kirjasto. Ja joskus harvoin kun pysähytään poteroon ja ei ole kauppalaivoja mailla halmeilla ja tiedetään, että pitkään voidaan olla paikallaan ja tehdä mahdollisesti jotain huoltoa ja tehdään kaikki paperihommat ajan tasalla, niin siinä voi vapaa-vaiheessa tulla tilanne, että käy tosiaan hiihtään tai kävelyllä ulkona samalla kun mitataan jään paksuutta. Kiintojää on jäätä, joka on kiinni jossakin maissa ja se ei liiku. Ja joka talvi meillä on kiintojäätä lähellä satamia, otetaan vaikka Oulun väylää. Siinä on eteläpuolella ja pohjoispuolella rannoissa kiinni olevaa jäätä ja siihen me ajetaan sitä samaa jälkeen, niin ne jääpalaset pyörähtelee ja jäätyy uudelleen. Ja kun me ajetaan siitä, niin laivarunko ja meidän potkurivirrat ja muut, niin siirretään sitä sinne jään alle, niin se osa pulpahtaa sieltä takaisin. Osa on jään siirtymistä eikä jäätymistä. Myöskin lumi lisää kitkää. Et jos siinä on paljon jääsohjoa, lumisohjoa ja muuta, niin siihen ei välttämättä jää pitkästikään avovettä meidän taakse. Ja sitten sitä laivaa pitää aika lähellä, jota avustetaan. Kemiväylällä monena talvena on silleen Kemi 2 kohdalla, niin jäätä on pohjaan asti siinä. Sitten mahdollisuuksien mukaan ne kierretään. Et jos on mahdollista kierretään ja sitten kun ollaan tarpeeksi lähellä rantoja tai satamaa eikä voi kiertää, niin sitten siitä ruvetaan poramaan läpi. Että ensin yksi ja asiakkaat odottaa ja sitten kun itse on tehty reikä ja tietää, että siitä pääsee, niin sitten sitä voi avustaa laivankin. Jäähän liikkuu koko ajan tuulen mukana, eli se tuuli puristaa sen rännin kiinni. Eli siihen tulee semmoinen pieni ura vaan ja se niin kuin menee tavallaan kiinni siinä kauppalaivan edessä, jos se on tarpeeksi pitkällä kaukana siellä. Sitten siinä ei ole muuta vaihtoehtoa enää kuin ruveta hinaamaan sitä laivaa. Että onhan se tietenkin vaarallista, mutta ei se muuten liiku se laiva siellä. Siinä vaan täytyy olla hyvin tarkkana ja kaikki tämmöiset, mitä siellä saattaa tulla, edessä on ahtaumia ja muuta, niin täytyy ennakoida niitä ja meillähän on silleen, että periaatteessa pidetään se tuossa meidän haarukassa. Haarukka on tuommoinen kolo tuolla jäänmurtajan perässä, niin sen laivan keula otetaan siihen ja sitten laitetaan vaijerit sinne laivan pakalle ja sitten yhdistetään niin tämä jäänmurtaja ja se kauppalaiva yhteen ja sitten me mennään niin yhdessä. Ja kauppalaiva puskee jäänmurtajan ohjeiden mukaan niillä koneilla ja
me sitten mennään semmoista vauhtia, mitä me katsotaan turvalliseksi ja parhaaksi. Välillä tulee, kun se irtoaa sieltä ja sitten se, joku tulee semmoinen löysä kohta, niin se pääsee irti sieltä ja sitten se rynnii tuohon sivulle ja meinaa mennä meistä ohi ja tämmöistä näin. Ja sitten se niin kuin holtittomasti heiluu siellä ennen kuin se saadaan sitten niin kuin taas uudelleen ruotuun ja hallitaan se homma, niin siinä saattaa tulla vaurio, vaijerit katkee ja tulee lommoja kylkiin ja reikiä tulee avustettavaan laivaan, mutta tämä on semmoista ihan normijuttua, mitä melkein joka talvi sattuu. Sen takia mä sanoinkin, että semmoinen rauhallinen kaveri, joka malttaa mielensä ja eikä panikoi eikä muuta tällaista näin, niin ne on aika hyviä hinaajia sellaiset. Se on nimittäin aika hurjan näköistä touhua, kun tuolla on tuommoinen painava iso kauppalaiva on siinä narun päässä ja sitten se siellä heiluu ja tempoilee, niin se näyttää aika rajulta. No, rauta on kovaa. Tuulet ja myrskyt on lisääntynyt talvisin ja matalapaineita tulee koko ajan ihan jonossa. Ja jos joku tommonen pakkasjakso tulee, niin se on yleensä pari viikkoa kestää. Et se on tässä, nyt kun tämä ehkä ilmastonmuutos on nyt tullut, niin se on tehnyt sen. Samaa mieltä olen kyllä. Ja erityisesti viime talvanakin kiinnitin siihen huomiota, että kovallakin pakkasella, sanotaan, että oli 15 tai vielä niin tiukempi pakkanen, niin saattoi olla niin aika kova tuuli. Tuolla itäisellä Suomenlahdella vielä jonkunnäköistä jäätä on, mutta sitten niin tämä läntinen Suomenlahti, niin se on kyllä aivan aika heikkoa jäätä. Mitenkä paljon jäänmurtajia tarvitaan, niin se ei riipu siitä, onko leuto vai ankara talvi. Että se riippuu enemmän niistä tuuliolosuhteista. Se aiheuttaa ne pahimmat paikat ja ongelmat. Tässä kaikki on mulla nyt edessä. Näytäs, mitäs vermeitä meillä nyt sitten tässä on? Tässä on potkureiden säätimet. Keulapotkurit, peräpotkurit. Täydet pakit, täydet eteen. Tässä on meidän ruori. Sitten kun kääntelee, niin laiva kääntyy. Täällä meillä on autopilotti, automaattiohjauslaite. Jos me laitetaan joku routte päälle, eli reitti, mitä pitkin ajetaan, niin tuosta kun kytketään reitti päälle, niin se laiva seuraa sitä reittiä ja ei tarvitse itse tehdä mitään. Sitten tässä on näitä VHF-puhelimia, avustuspuhelimia ja jäänmurtajien välinen puhelin ja huutopuhelin, mihin vaan lyödään esimerkiksi konevalvomo. Hinausvinssillä on laitettu se köysi kiinni kireelle. Kuvaruutuun tulee sitten se
peräkansi ja samoin siinä on sitten hinausvinssistä kuva, että me nähdään, että se vaijeri on siellä oikein. Et sitä en ollaan pyydetty pysähtymään se ja käskettiin äijät sinne heidän keulaan, että he ottaa vaijerit vastaan sieltä. Sitten kun on sinne vetänyt ne vaijerit, niin sitten varmistetaan, että nyt ne on kaikki kiinni ja sitten me annetaan konekäsky vaikka puoli eteen heille. Sanotaan, että äijät pois pakalta ja lähdetään menee. Ja mä haluan tulla ajamaan tätä kanssa. No niin hei, milläs mä pääsen nyt ajaan tätä, kun mäkin haluaisin vähän minnes autokouluun mä nyt menen? Se on tämmönen merikouluun. Merikouluun opiskelee, en mä tiedä mikä ammattikorkea se nykyään on, niin siellä ensin opiskelemaan tämmöiseksi tavalliseksi merimieheksi ja sitten perämieheksi ja sitten merikapteeniksi. Ja sitten kun sä oot merikapteeni, niin sit sä pääset ajamaan näitä. Mä pystyn tuosta valitsemaan sitten, että otaks mä ajomiehen kuvan tähän vai ton navigaattorin kuvan ja sit mulla on sääkuva siinä ja tutkanäyttö. Ei tarvi enää sitä mitään tähtien avulla suunnistella. Osaatteko te muuten suunnistaa tähtien avulla sillä? Jokainen merikapteeni osaa suunnistaa Osaako? tähtien avulla. Oikeesti? Joo. Oikeesti? Se kuuluu meidän koulun oppiohjelmiin, että Ai siis niinku, että sä et tarvitse mitään näitä vehkeitä? sekstantin tarvii. No niin, nyt me olemme jäänmurtaja Urhon konehuoneessa. Eli tämä on se paikka, mistä se kaikki voima lähtee. Meillä on 4 potkuria, 2 sojottaa tälleen suoraan eteenpäin ja 2 taaksepäin. Ja jäänmurtajassa on tärkeää sen prosessin säädettävyys. Niin sen takia meillä on dieselsähköinen prosessi. Eli meillä on 5 kappaletta Wärtsilän rakentamia ranskalaisia Pilstikkejä, V12-koneita. Jokaisesta lähtee noin 5000 hevosvoimaa. Päädiesselit ei suinkaan pyöritä potkureita, vaan nämä on ainoastaan propulsiokäyttöön, eli tämän liikevoiman aikaansaamiseksi. Näihin on kaikkiin kytketty 2 generaattoria, jotka sijaitsee tuossa seuraavassa huoneessa, ja ne veivaa sähköä. Ja sitten tämä on tasavirtakäyttöinen, koska vuonna 1975 ei vielä osattu vaihtovirtaa säätää. Nämä generaattorit tuottaa sen meidän propulsiosähkön, jotka pyörittää sitten valtavia potkurimoottoreita. Ne painaa muuten 92 000 kiloa kappale. Ja jokaisen perässä on sitten akselioide ja siellä ihan loppupäässä on se potkuri. Ja idea tässä jäissä etenemisessä on se, että nämä keulimaiset potkurit niin ei niinkään vedä tätä alusta eteenpäin, vaan ne aiheuttaa eri suuntaan pyörivinä virtauksen tonne laivan rungon alle, jonka myötä sitten kitka pienenee ja se aluksen massan murtama jää painuu sen niin sanotun avatun rännin sivuille ja sinne jään alle. Tämähän on tavallaan niin kuin minikaupunki. Täällä on laitos ja täällä on vesilaitos. Täällä on kaikki ne samat toiminnat kuin kaupungin infrassakin. Ja sähkö tähän saadaan sitten, meillä on Wärtsilän 624 TS-koneita, 4 kappaletta,
6-sylinterisiä, joissa on generaattoriyksikkö päässä. Ja ne veivaa tämän niin sanotun meidän lamppusähkön ja käyttösähkön. Eli ennen kuin pääkoneita käynnistetään, meidän täytyy vähintään 2 apukonetta käydä, joka veivaa sitten näille pääkoneen apulaitteille kaiken. Siellä on pumppuja ynnä muuta, jotka täytyy saada pyörimään ennen pääkoneen käynnistystä. Ja nämä tekee sen sähkön. Ja sitten keittiössä, kun kokki paistaa kananmunia, niin tarviihan sekin sähköä siihen. Ja verstaan kaikki. Meillä on aika iso koneverstas, kun periaatteessa meidän pitää olla omavaraisia. Ei meiltä puuttuu jotain, niin ei me voida käympäs tuosta rautakaupasta äkkiä hakemassa. Meillä on päteviä konemiehiä, jotka osaa melkein tehdä palikan kuin palikan. Meillä ei esimerkiksi ole ruumaa, missä me kuljetettaisiin jotain lastia, koska koko ruuma on täynnä koneita, erilaisia koneita ja laitteita. No se on pääasiassa sitten, eihän nuo koneet käy ilman huolenpitoa. Ja kun puhutaan koneen haalauksesta, se on niin kuin merimieslangia ja se tarkoittaa suomeksi sitä, että tuo kone puretaan ihan muttereiksi. Ensin nostetaan sylinterin kansi pois. Tuossa on tuollainen iso vekootin, jossa on paljon hydrauliletkuja. On tuossa koukussa kiinni. Sitä sanotaan lukiksi tai hämähäkiksi. Tuo koplataan paikalle ja sille saadaan sylinterikannen pultit auki. Kun on ensin venttiilikoneisto purettu siitä päältä tieltä pois. Ja sen jälkeen saadaan sylinterikansi taljoilla nostettua ylös sieltä. Ja tässä isossa taulussa näkyy erilaisia eri käyttötarkoituksia tässä konehaalauksessa tarvittavia erikoistyökaluja. Ja ainahan ei ole, jos sylinterikansi vikaantuu, venttiilikoneisto vikaantuu, ei ole tarpeen sille männälle tehdä mitään. Se vaan putsataan siitä päältä sen verran kun näkyy ja samalla tarkistetaan sylinteriputki, ettei siellä ole mitään naarmuja eikä siellä ole tapahtunut mitään vaurioita. Ja sitten vaan sylinterikansi takaisin ja ramppa kalkattaan ja taas mennään. Sen jälkeen otetaan kampikammion luukut auki. Luonnollisesti ensin on päästetty vedet ja pumpattu öljyt pois koneesta. Meillä ei välttämättä käy kaikki koneet, vaan perämies sen mukaan mitä se arvioi tuo ajomies, että paljonko se tarvii tehoja, niin sen mukaan hän ilmoittaa meille konehuoneeseen ja me käynnistetään niin monta konetta kuin hän haluaa ja kytketään verkkoon, että ei me 5 koneella läheskään aina ajeta. No tässä näkyy muun muassa polttoainepumppu. Ainahan kun tuo pumppu lykkää sen yhden annoksen sinne sylinteriin, niin siitä jää hiukan yli, se tulee paluvirtausputkeen myöten ja palaa takaisin. Samalla se polttoaine myös voitelee tuon pumpun, että se pystyy käymään. Tässä ne koneet näkyy sitten alhaalta päin. Nuo on kampikammion luukut, nuo pyöreät, mistä käsin sitten päästään huoltamaan koneen sisuuksia. Tämä on niin sanottu fundamentti, eli koneen perustus. Ja koneen runko sitten on sylinterimantteli, sylinteriputki on tämän osan sisällä. Se on vesimantteli, siellä kiertää jäähdytysvedet sun muut. Ja sitten on sylinterin kansi. Siellä joka koneelle on sitten tietenkin oma koneikko. Pitää makean veden kiertää. Periaatehan on se, että merivesi jäähdyttää sitä makeata vettä ja sitten se makea vesi menee tuonne koneeseen tietyssä järjestyksessä. Se jäähdyttää ensimmäisenä niitä kaikkein kylmimpiä osia ja sitten se jatkaa matkaansa ja menee aina kuumempaan ja kuumempaan palikkaan ennen kuin se palaa takaisin lämmönvaihtimelle. Ja nämä koneikot siis on takana, nämä on jokaiselle koneelle on omansa. Siinä on makeavesipumppu, merivesipumppu, sitten on tällä puolella, tässä on voiteluöljypumppu, esivoiteluöljypumppu. Esivoitelut täytyy olla aina päällä, kun kone ei käy, niin se kampiakseli, joka painaa useita tonneja, niin sehän makaa siinä laakerin päällä pienen öljykalvon päällä. Laivakoneeseen ei koskaan vaihdeta öljyä. Tuossa on se venttiilitukki, Alfa Lavalin separaattorit, ne separoi koko ajan voiteluöljyä.
Ja tästä tukista valitaan, että mitä kohdetta separoidaan. Tämän turkkipellin alla on kaksi valtavaa ilmapulloa ja nämä kompressorit jauhaa käynnistysilmaa. Ja kone käynnistyy niin, että puolen sylitereistä johdetaan paineilmaa ja saadaan se alkuliike aikaiseksi. Siinä on meidän yksi potkurimoottori. Mistähän tästä ei oikein hyvin näe tonne sisälle, mutta täällähän on, tuossa on kuparipinta, pieniä hiiliä jousikuormitteisena kuparipintaa vasten ja sillä saadaan tämä pyöriminen sitten. Tämä vekotin on tässä painelaakeri. Tämä on se palikka, joka ottaa sen voiman vastaan. Jos te kuvittelee, että on 2 ropelia, kun sojottaa tuolla keulassa eteenpäin. Keulassa tämä tukirakennelmat ja nämä painelaakerit on vielä rajummat. 2,5 metriä jäätä ja tämän kokoinen möhkäle törmää siihen jääreunaan. Jonkun on otettava se vastaan rikkoontumatta. Ja se on tuo painelaakeri, joka... Tässä oli ennen Cederwall-merkkiset akselitiivisteet. Akselitiiviste pitää meren ulkopuolella. Siellä on ilmakammio, vesikammio ja paineilmakammio. Se rakennetaan sen, että jos meille tulisi jostain syystä akselivaurio, se öljy, mikä voitelee akselia, niin se ei pääse mereen, vaan se tulee sitten tänne sisälle päin. Nuo pultit irrotetaan, se vaatii sävelkorvaa, sen irrotus ja kiinnitys. Se asennetaan takaisin, otetaan iso leka ja se kuulee, siinä pitää olla sävelkorvaa, se kuulee siitä äänestä. Nyt, okei, tää on hyvä. Kävellään nyt vaikka tämän koko konehuoneen läpi. No täällä pääsee ihan perästä keulaan saakka, nyt me mennään keulaan päin. Me ollaan suurin piirtein nyt semmoinen 5-6 metriä vedenpinnan alapuolella koko ajan. Tämän sisällä on vauhtipyörä, huimapyöräksi sanotaan, se painaa 7 tonnia. Koska meillä on tämä vääntömomentti, se on tärkeä. Tuosta tulee akseli läpi, joka pyörittää generaattoreita. Nämä on ne generaattorit, jotka veivaa meidän propulsiosähkön. Polttoainetta myös puhdistetaan koko ajan. Pumppuja meillä on paljon ja kaiken maailman putkia. Ja me pystytään vesitiivisti sulkemaan nämä eri osastot. Tämä laiva kestää minkä tahansa osaston ottaa täyteen vettä, paitsi pääkonehuone. Pysytään pinnalla vielä, jos tämä tila täyttyy vedellä. Tossakin on muuten yksi kallistusputki tuossa apukoneen tasolla. Niitä on 3 kaiken kaikkiaan. Täällä on meidän peräisin koneisto. Peräisin lavathan, tässä on 2 peräisintä, jotka on suoraan potkurien takana. Ei ole niin vahvaa rakennetta, että se kestäisi kaiken. Tässä lähtee peräsimenä täällä sisällä on niin sanotut murtorenkaat. Eli jos tuo peräsinlapa tökkää johonkin, niin nämä murtorenkaat antaa periksi ensin. Sillä säästetään tämä itse, no se on niin kuin sanotaan perämoottorisokka. Joo. Jos ropeli käy johonkin, niin se sokka menee poikki. Et jos se hajoaa, niin se hajoaa tästä hallitusti. Ja sitten meillä jää toinen peräisin vielä käyttöön. Tässä on sitten meidän koneverstas, tuossa on sorvi. Tässä meidän kundit touhuu ja meillä on kyllä hyvät tyypit, että ne osaa hommansa täydellisesti. Ja navigointi. Jemulis Julle. Tere tere. Matkalla ylös. Aha. No nellyä kaipaillaan, minä tuon nellyn teille. Okei, joo, moro. Mä sanoin, että mä en suostu lähteä. Joo. Nyt ei kyllä, että hän halusi jäädä tänne, niin se jää tänne meille koneeseen hommiin. Kolhulakki ja haalarit ja hanskat on katsottu jo, että... Hei, Vassuku. Mikrofoni. Ai niin. Muuten mä kuuntelen sua vielä kotona. Ei sitä korvattu. Hei, kiitos miljoonat. Tää oli ihan parasta. Kiitos. Kun se on laiva liikkumaan, niin sitten tulee aina semmoinen hyvä fiilis, sanotaan näin.